vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten. Hola, meikäläisen nimi on Jan Eloksi ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video on työpäivä tonne ja nyt kotiin. Joo. Työpäivä nyt on valmis tältä viikolta. Ja ei ole enää kauan siihen laivareissuun. En ole minä videoklippiä laivalta. Tuskinpa tule. Ei välisin. Joo. Mä en nyt ottaa pienen videoina. Tässä kun on tylsää. Joo. Tänään vois kuota ehkä tanssivideoita. Joo. Näin on. Joo, mä oon näin. Työpäivä ohi jo. Et. Joo. Vähän väsyttää vieläkin. Mut ei niin paljon kuin aamun. Tai eilen. Mä lopetin jo video, mut ei onneksi. Joo. En tiedä millä tää väsymys iskee. Ai, väsymys iskeis pois. En tiedä, oon tämmöstä keikkaa väsymystä. Kun meni viiden aika nukkumaan. Hups. Siinä on sunnut noin yö. Ai joo. Joo. Oli vähän pakko herätä aika se, että ai mä niin aiasin, mutta oli pakko, että saan tehty YouTube-jutut. Kappaus, siinä meni Iivanin laulaja ohi. Ja morjestikin vielä. Joo.
Niin, meillä ei yhtään Jonneja ollut tuolla Iivonin keikalla. En nähnyt yhtään Jonneja. Joo. Ehkä parempi niin. Nähän ketä Jonnea siellä keikalla. Joo. Kypärä. Toi keulis ilman kypärä. Siinä olis voinu käydä hullusti. Se on sen murhe. Mut joo, mä lain lopettaa tähän ja se on moro. Ilo kanava. Hei!